Pieni hymy. Istuudu hetkeksi tuolille. Ota hyvä asento. Laita jalkapohjat mielellään lattiaa vasten, selkä niin suorassa kuin tänään tuntuu hyvälle. Voit halutessasi sulkea silmäsi. Voit hengittää pari kertaa syvempään, omaan tahtiin, sillä tavoin kuin se tänään on mahdollista. Anna hartioittesi ja kasvojesi pehmetä hengitysten myötä. Ajattele sitten mielessäsi pientä aavistuksenomaista hymyä. Huomaa, miten paljon jo ajatus hymystä tuo mukanaan lempeyttä ja avoimuutta. Kun ajattelet pientä hymyä, sijoita se mielessäsi silmäkulmiisi. Anna silmien ympärysten, kulmakarvojen ja otsan pehmetä kuin auringon lämpö koskettaisi niitä. Ajattele edelleen lempeää, pientä ja aitoa hymyä ja sijoita se sitten mielessäsi huulillesi. Anna sen myötä koko kasvojen lihasten pehmetä ja leuan olla rento. Tunne, kuinka silmät hymyilevät ja nyt myös suu hymyilee. Pidä pieni hymynkaari edelleen mielessäsi ja ajattele se sitten kurkkusi seutuville. Huomioi, mitä tuntemuksia nousee, ehkä avautumista ja irti päästämistä. Tunne jälleen, kuinka silmät, suu ja kurkku hymyilevät pientä lämmintä hymyä. Anna sitten hymyn laskeutua alas rintaasi ja ajattele hymyn kaaren ja tunteen ilmestymistä sydämesi kohdalle. Mitä tahansa nyt tunnetkin, anna lempeän hymyn ympäröidä tuntemuksiasi. Anna nyt hymyn tuoman ystävällisyyden levitä kuin säteinä kohti selkääsi, vatsaasi, jalkojasi ja käsiäsi. Anna hymyn levitä koko kehoosi. Lepää hetki tässä tunteessa. Jos häiritseviä tunteita tai ajatuksia nousee, vastaanota nekin ystävinäsi tässä hetkessä. Anna hymyn tuoman lempeyden auttaa. Palaa mielessäsi vielä kerran hymyyn silmäkulmissasi, huulillasi, kurkussasi ja sydämessäsi. Kuulostele hetki ja huomaa, miten hymy vaikuttaa juuri nyt. Lopuksi siirrä huomiosi takaisin hengitykseen. Hengitä pari kertaa syvään. Päätä tämä harjoitus avaamalla silmäsi ja vaikka venyttelemällä, mikäli se tuntuu mukavalta. Voit milloin tahansa arjessa pysähtyä ja ajatella hetken pientä hymyä ja huomata, miten se tuo mukanaan myötätuntoa, lämpöä ja ystävällisyyttä siihen, mitä tahansa kohtaat ja koet juuri tässä hetkessä. Kiitos sinulle. Tämä harjoitus on Tara Brahin kirjasta Ehdoton hyväksyminen.